No niin, kello on vähän yli 10 ja arvoisa ministeri, arvoisat kansanedustajat, hyvät naiset ja herrat, kollegat ja ystävät, hyvää huomenta. Mä olen Yrjö Länsipuro Suomen internetyhdistyksestä. Tämän yhdistyksen ja muiden järjestäjien puolesta tervetuloa tähän ensimmäiseen tämmöiseen kasvokkaiseen internetfoorumiin koronan jälkeen. Näitä internetfoorumeita on pidetty useimmiten juuri tässä samassa salissa vuodesta 2010 alkaen vuosittain, mutta nyt virtuaalisina nyt koronan aikana. Mä mainostan heti, että tästä taipaleesta kertova historiikki on tuolla pöydällä jaossa. Mä haluan nyt heti aluksi kiittää eduskunnan liikenne- ja viestintävaliokuntaa siitä tuesta ja kiinnostuksesta, jota on vuosien varrella saatu kokea, ja siitä, että me jälleen kerran saadaan kokoontua täällä parlamentin tiloissa. Ja pitämättä puheitta mä pyydän liikenne- ja viestintävaliokunnan arvoisaa puheenjohtajaa Suna Kymäläistä avaamaan tämän tilaisuuden. Ole hyvä. Hyvää huomenta kaikille eduskunnan liikenne- ja viestintävaliokunnan puolesta. Hienoa nähdä täällä paikan päällä liveenä asiasta kiinnostuneita. Tosiaan, kuten Yrjö Länsipuro tässä totesi, niin tämä Finnish Internet Forumhan järjestetään nyt jo 11 kertaa. Ensimmäinen tapahtuma järjestettiin vuonna 2010. Vuosittainen tapahtuma on muodostunut jo perinteiseksi täällä eduskunnassa, ja olen hyvin iloinen siitä, että nyt näin fyysisesti paikan päällä covidin ajan vaatiman tauon jälkeen tapahtumana voidaan jälleen järjestää. Toki merkittävä osa osallistujista tänäänkin osallistuu tapahtumaan etänä. Meillä on tänään kokonaisuutena erittäin mielenkiintoinen ohjelma, ja mukaan on saatu taas kerran hieno kokoonpano asiantuntevia ja arvovaltaisia keskustelijoita. Internet ja siihen liittyvät palvelut ovat keskeinen osa liikenne- ja viestintävaliokunnan toimialaa. Kansalliselle keskustelulle internetin nykytilaan ja tulevaisuuteen liittyvistä aiheista yhteiskunnan eri toimijoiden välillä on selvästi tarvetta. Tämä tarve ei todellakaan ole vähentynyt viimeaikaisten turvallisuusympäristön muutosten myötä. Finnish Internet Forum tarjoaa tähän keskusteluun ja näkemysten vaihtoon tänään erinomaisen mahdollisuuden. Internet on tänä päivänä kiistatta erottamaton osa meidän kaikkien jokapäiväistä arkea. Monet yhteiskunnan tärkeimmistä toiminnoista rakentuvat internetin varaan. Tästä syystä on hyvin tärkeää jatkaa keskustelua internetin mahdollisuuksista ja haasteista ja luoda sitä kautta meille kaikille ymmärrystä ja näkymää myös tulevaisuuteen niin talouden, teknologian, juridiikan kuin politiikankin näkökulmista. Sananvapaus ja sen toteutuminen on yksi yhteiskuntamme keskeisistä perusoikeuksista ja periaatteista. Sillä on keskeinen merkitys myös demokratian toteutumisen kannalta. Internetin suurten alustapalvelujen kehittyminen on luonut kansalaisille uusia mahdollisuuksia saada tarvittaessa äänensä kuulumiin helpommin, nopeammin ja laajemmalla jakelulla kuin ehkä koskaan aikaisemmin. Toisaalta suurten kansainvälisten alustayritysten keskeinen rooli markkinoilla ja suurten datamassojen haltijoina tuo niille väistämättä valtaa. Siten niiden toiminnalla ja ratkaisulla voi olla konkreettisia vaikutuksia myös sananvapauden toteutumiseen. Myös valtioilla voi olla omat intressinsä ja tarpeensa vaikuttaa tai kontrolloida internetissä käytävää keskustelua. Näihin tärkeisiin kysymyksiin meidän on tarkoitus keskittyä tänään aamupäivän aikana.
Datatalous kasvaa vauhdilla ja EU:n datasääntely pyrkii luomaan uutta ja reilumpaa datataloutta sen pelisääntöjä ja standardeja uudistamalla. Joidenkin arvioiden mukaan uusi datasääntely tekee toimintaympäristöstä tasavertaisempaa eri toimijoille ja voi tuoda siten uusia mahdollisuuksia erityisesti pienemmille toimijoille ja yksilöille. Mikä keskeistä myöskin suomalaisille yrityksille. Aihe on hyvin tärkeä, jotta nämä mahdollisuudet tiedostetaan hyvissä ajoin ja mahdollisuuksiin osataan tarttua täysimääräisesti. Nykyisten digijättien maailmassa tarvitaan eurooppalaisen kilpailukyvyn vahvistamista, palvelujen käyttäjien valinnan mahdollisuuksien lisäämistä ja eurooppalaisiin arvoihin perustuvien toimintatapojen edistämistä. Datan jakamiseen ja hyödyntämiseen ja muun muassa tekoälyn käyttämiseen tarvitaan selkeitä ja tasavertaisia sääntöjä. Tällä tavoin Eurooppa voi pyrkiä näyttämään esimerkkiä myös globaalilla tasolla syntyville käytännöille ja säännöille. Sääntelyn lisäksi epäilemättä tarvitaan myös kansallista koordinaatiota sekä kansallisia panostuksia osaamiseen, tutkimukseen ja tarvittaviin investointeihin. Sitra on tehnyt asiasta tutkimuksen, josta kuulemme tänään iltapäivän keskustelun yhteydessä enemmän. Muuttuneessa turvallisuusympäristössämme on datan avoimuuden ja jakamisen lisäksi tarpeen ottaa huomioon myös kansallisen turvallisuuden näkökohta, arvioitaessa sitä, mikä tieto on julkista ja mikä jaettavissa. Tämäkin näkökulma on meidän siis syytä pitää mielessä dataa koskevia pelisääntöjä luodessa. Iltapäivän viimeinen sessio keskittyy ensi vuoden YK:n tulevaisuushuippukokoukseen ja Tampereella järjestettävään Euroopan alueelliseen huippukokouksen valmisteluun liittyvään foorumiin Eurodic 2023. Eli ensi vuonna kesäkuussa Suomessa tapahtuu taas hienoja asioita aihepiiriin liittyen. Haluan kiittää kaikkia tapahtuman järjestämiseen osallistuneita. Kiitos ministerille, että olette tulleet paikalle ja saamme pian teitä kuulla. Ja toivotan teidät kaikki tervetulleiksi tänne eduskuntaan. Ja toivon kaikille antoisaa päivää ja ennen kaikkea aktiivisia ja mielenkiintoisia keskusteluja. Näillä sanoilla avaan 11. Finnish Internet Forumin. Kiitokset. Kiitän liikenne- ja viestintävaliokunnan puheenjohtajaa näistä sanoista ja vielä kerran siitä tuesta, mitä me olemme saaneet nauttia. Mä toivon, että kansanedustajat osallistuu aktiivisesti näihin keskusteluihin täällä tänään. Mä haluan etukäteen kiittää myös seuraavaa puhujaa, liikenne- ja viestintäministeri Timo Harakkaa siitä, että löysit aikaa tulla tänne ja samalla siitä hyvästä yhteistyöstä, joka vallitsee LVM:n ja meidän erilaisten sidosryhmien välillä. Se on maailman mitassa aika ainutlaatuista. Sen huomaa, kun kiertää tuolla alan kokouksissa maailmalla. Se, että meillä nämä raja-aidat on matalia ja yhteistyö toimii, se on meille valtava resurssi. Arvoisa ministeri, ole hyvä. Kiitos Yrjö ja hyvää huomenta minunkin puolestani, arvoisat kuulijat. Internet on mullistamassa maailmaamme jälleen kerran. Riippuu vähän laskutavasta, mutta yleisesti arvioiden nyt ainakin 3. kerran. Kun internet oli vielä uusi vuonna 1996 eli yli 4. vuosisata sitten, Manuel Castells julkaisi tulevan yhteiskuntatieteiden klassikon teoksen nimeltä The Rise of the Network Society. Hän ennusti aivan oikein, että koko maailma, globaali talous ja ihmisten arkinen elämä määrittyy verkkojen kautta. No niin kaukonäköinen kuin Castells olikin, ei hänkään voinut aavistaa, että samaan aikaan, kun valtavat datamäärät leviävät ympäri maailmaa, itse datatalous keskittyy muutamiin jättialustoihin ja internetistä tulee harvainvalta. Internetissä on siis aina 2 puolta.
Sen ansiosta tietoa voidaan luoda, jakaa, hankkia ja käyttää nopeammin ja tasa-arvoisemmin kuin koskaan ennen. Toisaalta tietoa voidaan internetin avulla myös aiempaa tehokkaammin varastaa, vääristellä ja levittää pahantahtoisiin tarkoituksiin. Ja nyt internet on muuttumassa taas. Uudet innovaatiot, kuten lohkoketjuteknologia, Web 3.0 ja metaversumi, herättävät yhä enemmän yhteiskunnallista keskustelua. Tämä tekee internetin hallinnosta äärimmäisen tärkeän ja jatkuvasti ajankohtaisen yhteiskunnallisen kysymyksen niin kansallisesti kuin kansainvälisestikin. Siksi olenkin erityisen iloinen päästessäni puhumaan täällä tänään näistä merkittävistä aiheista. Hyvät kuulijat, internetin hallinto on osa Suomen datapolitiikan linjauksia. Suomelle on tärkeää tukea EU:n tavoitetta edistää turvallista ja avointa maailmanlaajuista internettiä. Haluamme internetin, emme splinternettiä. Olemme korostaneet, että läpinäkyvyys, oman datan hallinta, monenkeskisyys, demokratia ja kaikkien sidosryhmien yhtäläinen osallistuminen ovat internetin hallinnon ehdottomat kulmakivet. Kaikkien toimenpiteittemme on tähdättävä niin kansallisilla kuin kansainvälisillä areenoillakin ihmiskeskeisen ja demokratiaan pohjautuvien digitaalisten ratkaisujen kehittymiseen. Nämä kulmakivet luovat perustan yhteiskunnalle, jossa internetiä ei käytetä yksilön perusoikeuksien ja vapauksien rajoittamiseen. Kuten sanoin, tällä hetkellä internetin hallinnon todellisuus ei kuitenkaan täysin vastaa toivomuksiamme. Alustatalouksille ja suurille teknologiayrityksille on keskittynyt määräävä asema. Globaalilla tasolla jotkut valtiot ovat luoneet omia suljettuja verkkoympäristöjään tai takaportteja, jotka mahdollistavat perusoikeuksien ja yksityisyyden loukkaamisen sekä kajoamisen omaisuuden suojaan. Kohdistettu disinformaatio ja muu informaatiovaikuttaminen horjuttavat kansalaisten luottamusta avoimeen ja demokraattiseen yhteiskuntaan. Tällä on tietysti suoria ja välillisiä vaikutuksia myös yhteiskunnan muihin alueisiin, kuten elinkeinoelämään. Verkkoalustoilla ja niiden suosittelualgoritmeilla on kohtuuttoman suuri rooli disinformaation leviämisessä. Ihmiset, jotka eivät syystä tai toisesta luota ammattimaiseen tiedonvälitykseen, vaan saavat tietonsa pääosin sosiaalisesta mediasta, ovat erityisen alttiita valetiedolle ja valevaikuttamiselle. Suomessa painotamme koulutusta, lähdekriittistä medialukutaitoa ja vastuullista mediaympäristöä. Olemme johdonmukaisesti tukeneet EU:n ja jäsenvaltioiden ponnisteluita hybridivaikuttamisen ja disinformaation torjumiseksi. Olemme myös suhtautuneet myönteisesti aikomuksiin kehittää EU:n toimia, joilla pyritään estämään ulkovaltojen vaikutusoperaatiot. Valtioiden keskitetysti hallinnoimat rajoitetut verkkoympäristöt ovat vielä ongelmallisempia kuin avoin internet, jossa valta on keskittynyt verkkoalustoille. Niitähän ylläpidetään valtion harjoittamalla sensuurilla ja propagandalla, jota tietysti viedään myös maan rajojen yli. Monenlaista punnintaa käydään vihapuheen ja sananvapauden välille. Sensuuri ei ole ratkaisu. Venäläisen propagandan asiantuntija Peter Pomerantsov on esittänyt yksinkertaisesti, että pitää löytää keinot koneiden levittämän sisällön kontrolliin, sisältöä sensuroimatta, siis teknologian haltuunottoon. Ja jos emme nyt saa enää teknologiaa haltuumme, niin ongelma on sitten astetta vakavampi. Hyvät ystävät, Web 3.0 kaltaiset innovaatiot voidaan nähdä vastauksena nykyisen internetin haasteisiin. Web 3.0 avoimeen lähdekoodiin perustuvat ratkaisut ja hajautettu hallinta voisivat haastaa sellaisia kehityskulkuja, joiden tavoitteena on sulkea internet ja keskittää uuden teknologian mahdollisuudet vain harvoille. Tulevaisuuden hajautettu internet voisi mahdollistaa ihmiskeskeisen, menestyvän, tasapainoisen datatalouden. Jo vuonna 2017 liikenne- ja viestintäministeriö julkaisi selvityksen lohkoketjuteknologioiden soveltamisesta ja vaikutuksista liikenteessä ja viestinnässä. Lohkoketjuteknologiat muuttavat käsitystämme tietokannoista, niiden hallinnasta ja erilaisten toimijaverkostojen digitaalisen yhteenkytkeytymisen malleista. Tässä selvityksessä nostettiin esiin yhtenä havaintona, että niin sanottu tietovalta keskittyisi ehkä nykyistä vähemmän, koska lohkoketjuihin perustuvia sovelluksia voi periaatteessa perustaa kuka tahansa ja sovelluksen käyttö yhteisössä ei vaadi
keskittynyttä tietovaltaa. Kun tietovalta hajautuu ja digitaaliset vuorovaikutukset nopeutuvat ja automatisoituvat, kasvaa toki myös samalla erilaisten väärinkäytösten riski, sillä hajautettua tiedonkäsittelyä ja hallintaa ei voi valvoa täysin tehokkaasti. On todennäköistä, että prosessit, palvelut ja yhteiskunnan eri funktiot hahmottuvat entistä vaikeammin. Ne pirstoutuvat. Lainsäätäjien työ, joka jo nyt laahaa pahasti perässä Internet 3.0 ja sen rinnakkaisilmiöiden suhteen, voi monimutkaistua entisestään. Jo nykyisen internetin kehittyminen opetti meille, ettei tulevaisuutta voi varmasti ennustaa eikä kaikkeen voi varautua. Mutta jos meillä ei ole summittaistakaan suuntaa, joudumme varmuudella eksyksiin. On ensisijaisen tärkeää, että voimme oppia kokemuksistamme ja kehittää internetin sääntelyä ja hallintoa sellaiseen suuntaan, joka mahdollistaa toimivamman ja tehokkaamman reagoinnin uusiin mahdollisuuksiin ja haasteisiin. Kun hallinnoimme internettiä sekä mahdollisia uusia verkkoinnovaatioita, meidän on ennen kaikkea sitouduttava muuttamaan painopistettä organisaatio- ja teknologiakeskeisestä ihmiskeskeiseksi. Kyse ei ole pelkästään yksityisyydestä, pikemminkin yhteisöllisyydestä. Meidän pitää varmistaa ne olosuhteet, jotka vapauttavat tiedonkäytön innovaatioihin ja kasvuun, ja varmistettava, että tietojen jakaminen hyödyttää kaikkia. Näiden periaatteiden perusteella Suomi vaikuttaa Euroopan unionin säädöksiin voimakkaasti sen varmistamiseksi, että voimme tehokkaasti käyttää, jakaa, toimia, luottaa, innovoida ja oppia datan avulla. Määrätietoisella työllä olemme kokoamme suurempia vaikuttajia, kun pelisääntöjä luodaan, kun valintoja tehdään, kun valtaa jaetaan. Suomi tukee niin kutsuttua FAIR ja lähestymistapaa, jonka mukaan tiedon on oltava helposti löydettävissä, saavutettavissa, yhteen toimivaa ja uudelleen käytettävää. Findability, accessibility, interoperability, reusability. Arvoisat kuulijat, kestävin ratkaisu tietovallan hajautumisen haasteeseen on tavoitepohjainen ja joustava sääntely, joka keskittyy enemmänkin perusperiaatteisiin ja puitteisiin, eikä uppoudu liian syvälle esimerkiksi teknisiin yksityiskohtiin. Olemme korostaneet eri yhteyksissä, että sääntely ei saa aiheuttaa kohtuuttomia viivästyksiä digitaalisen kasvuympäristön ja digitaalisten palveluiden kehittymisessä. Sääntelyn tulee olla tavoitteellista ja mahdollistavaa. Sen tulee toteuttaa yhteiskunnan ja kansalaisten tarpeita, olla oikeudenmukaista ja kestävää. On kuitenkin huomioitava, että ilman velvoitteita vanhat markkinarakenteet muuttuvat hitaasti, eivätkä välttämättä tue tarpeeksi uusia datapohjaisia palveluita tai uusien toimijoiden tuloa markkinoille. Datavetoisten yhteiskuntien ja talouden rakentaminen vaatii siis sekä operatiivista että strategista panostusta. Meidän tulee vauhdittaa innovaatioita, valmiuksien rakentamista ja investointeja tietoinfrastruktuureihin sekä huomioida muun muassa hajautetun internetin ja erilaisten lohkoketjuteknologioiden kehitys. Palatakseni Manuel Castellsiin, hän on yhdessä Pekka Himasen kanssa vertaillut markkinatalouden eri versioita maailmassa ja löytänyt selvät erot amerikkalaisen, aasialaisen ja pohjoismaisen mallin välille. Olen itse soveltanut tätä myös datatalouteen. Valittavanamme on joko kasino, kasarmi tai kansankoti. Kukoistavat ja demokraattiseen arvopohjaan perustuvat tietoyhteiskunnat, datatalouden kansankodit edellyttävät myös yksilöiden ja yhteisöjen osallistumista. Meidän on osattava viestiä selkeästi, mitä tavoittelemme, mitä voimme saavuttaa ja mitkä haasteet on voitettava. Lopuksi, hyvät ystävät, pohjimmiltaan internetin hallinto on tiedon ja sitä kautta ihmisten hallitsemista. Mahdollisimman laaja kansalaisyhteiskunnan osallistuminen keskusteluun internetin hallinnosta onkin kriittistä, jotta tästä hallitsemisesta saadaan nykyistä demokraattisempaa ja läpinäkyvämpää. Kiitos siis teille kaikille, jotka olette saapuneet tänne vaikuttamaan tulevaisuuteemme. Uskon, että yhdessä voimme löytää parhaan tavan reilulle, demokraattiselle ja arvojemme mukaiselle internetin hallinnolle. Näillä sanoin toivotan antoisaa ja
ajatuksia herättävää foorumia. Kiitos. Ja seuraavaksi menemme sitten Brysseliin. Miapetra Kumpula-Natri on europarlamentin jäsen ja hän on hyvin keskeisessä roolissa erilaisissa parlamentin digi- ja internet-asioihin liittyvissä kontakteissa, mutta myöskin mitä tulee WTO:hon ja YK:hon. Ja mä huomaan, että meillä on yhteys niin, että Miapetra, ole hyvä. Kiitos Yrjö ja suuri kiitos edellisille puhujille. Kerkesin teitä kuunnella luureista tänne omaan työhuoneeseeni aamupuheenvuorostani kävellessäni ja tosiaan terveisiä olisi tosi mielelläni siellä. Ehkä katsotaan, jos loppupäivään pääsen paikan päälle piipahtamaan. Mutta Brysselistä tosiaan terveiset ja nimeni on Kumpula-Natri Miapetra ja toimin täällä Euroopan parlamentin jäsenenä. Euroopan parlamentti on perinteisesti osallistunut kaikkina vuosina IGF:n globaalifoorumiin ja nytkin nimeää 10 hengen delegaation Addis Abebaan marraskuussa. Ja minulla on henkilökohtaisesti kokemusta muutamasta kansainvälisestä Internet Governance Forumista. Vedin Pariisin delegaation ja kävin joskus Guadalajarassa oppimassa ensi kertaa. Mutta täytyy kertoa, että tämä on kaikkein rakkain ja jännittävin tilaisuus, koska olen ensimmäistä kertaa Suomen tilaisuudessa mukana. Todella hienoa, että myös ensi kesäkuussa kokoonnumme Suomeen ja silloin teen varmaksi sen, että pääsen paikan päälle, koska tiedän teitä monia toimijoita tärkeän roolinne, vaikka on yllättävää, miten vähän julkisuudessa tätä työtämme näkyy. Monelle internetin hallinta on jotain, jota ei ole koskaan ajatellut ja se kuitenkin muodostaa perustan meidän globaalille kylällemme sille, että maailma on supistunut ja voimme kommunikoida toistemme kanssa. Ihan insinöörinä ajatus ICANNin hallinnoimasta VPN-osoitteista ja muista, niin on kyllä hieno järjestelmä ja kuten ministeriystävä Timo hyvin sen sanoi, niin Suomen ajatuspirtaan kuuluu tämä sama kuin EUlle, että me yritämme pitää internetin koko maailman alustana. Se ei estä kuitenkaan meitä puuttumasta myös internetin infrastruktuurin päällä olevan tiedon säätelyyn. Ja tuo tabu tai alkujen virhe olla katsomatta online-elämää, ikään kuin se olisi vain jotenkin innovaatioiden tuoma lisäyhteiskuntaan erillinen elämä normaali elämästä, niin on murrettu, eikä enää Euroopan unionissa koeta mahdottomaksi säädellä online-elämää. Ja jos Brussels effect on tämmöinen, mitä me voimme esimerkillämme näyttää ja toimia, niin sitä löytyy esimerkkejä paljon myös hallinnasta tai säätelystä, jolla internetistä, alustoista ja elämästä netissä tehdään turvallisempaa ja lähemmäksi tuota alkuideaa, että se on jokaiselle myös turvallinen ja avoin paikka toimia. Eli avoin, turvallinen, yhteinen internet ei ole tästä raudasta infrastruktuurista kiinni, vaan sen päällä on toimijoita, joiden toimintaa täytyy säädellä niin kuin ihan on offline-elämässäkin. Eli tämä verkossa tai verkon ulkopuolisessa elämässä yhteiskunta on aina itsellensä sääntöjä antanut ja sen takia tässä täytyy myös lainsäätäjien olla mukana tässä verkossa tapahtuvan toiminnan säätelyssä. Jos vanha perusrikoslaki ei toimi, niin täytyy sitten päivittää lakeja. Voisi olla sellainen hyvä ymmärrys siitä, minkä takia keskustelemme myös lainsäätäjinä internetin
internetissä tapahtuvasta elämästä. Teillä on oma luento Sitran puolesta tästä 5 ison säätelyn paketista, jota tällä parlamenttivaalikaudella ollaan tekemässä Euroopan tasolla, ja olen itse niistä osallistunut moneen. Valmiiksihan on saatu jo alustasäätelyjä DSA ja DMA, joihin parlamentin yksi lisä oli tuoda kohdennetun markkinoinnin kieltoa. Ja onnistuimme siinä osittain, eli saimme kohdennetun sinusta kerätyn datan perusteella jaettavaa markkinointia jonkin verran kuriin tulevassa alustasäätelyssä, joka tulee voimaan ensi kevään alkukesän mennessä. Ja silloin tuo tulee kielletyksi ainakin lapsille ja sitten myös aikuisille poliittisen suuntautumisen, terveyden, uskonnollisen valinnanvapauden ja näiden suhteen, eli herkimpien demokratiaa suojelevien kohteiden kohdalta. Ja tämä on esimerkki, jonka haluan sanoa siksi, että data, joka internetissä liikkuu, on todellakin kauppatavaraa, se mitä tietoa meistä kerätään. Ja kun geopolitiikka nostaa päätään kovasti ja haastaa avoimen internetin, niin tässäkin huomaamme, että data treidataan täysin globaalisti ja meidän oma tietomme siitä on hyvin rajallinen. Haluan mainita Sitran tekemän DigiPower-hankkeen, digivalta-hankkeen, joka jos ei ole tuttu, niin kannattaa selailla läpi. Olin yksi koekaniini niin, että puhelintani sen käyttöä jäljiteltiin pari viikkoa ja nähtiin, mihin kaikkeen dataa minusta siirtyy. Ja ei siinä jokaisessa konsenttia suostumusta todellakaan kysytty, kun minusta profiloiduilla tiedoilla kauppaa globaalisti käytiin. Ja päällimmäisenä syynä kohdentaa markkinointia. Entä sitten, kun se onkin valtiollispoliittista tai muuten väärennetysti haluttavaa vaikuttaa vaikkapa Suomen Fixit-äänestykseen tai presidentin valintaan, no vaikkapa eduskuntavaaleihin tai eurovaaleihin tai johonkin mielipidekysymykseen. Eli meidän täytyy rakentaa sääntöjä internetin päälle niin, että voimme tukea demokratiaa, vapaata tiedonvälitystä ja mielipiteen vapautta. Lainsäädännöllisesti sitä siis on tehty ja myös Euroopan unioni yhdessä Yhdysvaltojen kanssa kerää maailmalla maita mukaan avoimen internetin julkilausumaan, ja siinä työssä niin on tärkeää se, että huomioidaan ihmisoikeudet ja tämmöiset yleismaailmalliset toiveet. Sanon sen takia yleismaailmassa, että en halua, että tämä kaventuu länsimaiseen, mutta haluan, että se kunnioittaa ihmisoikeuksia ja demokratiaa, sillä näitä ei tarvitse sitoa vain länsimaisen otsikon alle. No, parlamentin työssä ja tässä EUn 5 säätelyn paketissa on vielä kesken tekoäly- ja datasäädös. Datan hallinta-asetuksessa olin mukana neuvottelijana. Se on saatu valmiiksi, eli luotettavia tapoja jakaa dataa. Kiitos Suomenkin hallitukselle siitä aktiivisesta työstä ja innosta, jolla olette Euroopan unionia tässä kannustaneet. Ja nyt Data Act vaatii sitä samaa intoa ja suomalaista viestiä, jotta saamme myös yritysten välillä yrityksiltä julkiselle ja julkiselta yritykselle datan kulkemaan niin, että se on luotettavaa ja synnyttää meille uusia mahdollisuuksia toimia. Eli ajatuksen lyhyesti kuvattuna niin, että laitteen ostajalla, joka tuottaa tietoa yhdessä laitteen kanssa, on myös mahdollisuus omaa tietoansa hallita ja sen päälle rakentaa vaikka sitten itse tai muiden kumppaneiden kanssa lisää toimintaa. Kun lähtökohtaisesti kaikki digitalisoituu, niin kaikesta tulee datataloutta. Itse lisään siihen vahvasti aina vielä sanan yhteiskunta, koska talous antaa idean bisneksestä. Meidän täytyy myös luoda julkisia palveluja ja julkista tulevaisuutta, yhteistä yhteiskuntaa puhtaan bisneksen ulkopuolellakin niin, että data käytetään meitä hyödyntävästi eri keinoin. No, vielä tekoälystä yksi sananen tai kaksi. Tekoäly on myös tekniikkaa, joka jälleen kerran niin kuin yhteiskunta vaatii jonkinlaista
ohjeistusta, etiikkaa. Siitä kaikkea ei voida lainsäädännöllä tehdä, mutta siitä täytyy myös pitää näitä arvoja ja meitä ihmisiä keskenämme oikeudenmukaisissa suhteissa periaatteita viedä sinne. Ja lyhyellä kuvauksella minulle tärkeintä tekoälysäätelyssä on luotettavuus, eli samalla lailla kun ostan lääkkeitä yhteiskunnassa tai minulle ohjataan lääkkeitä, niin ne ovat testattuja meidän markkinoilla ja turvallisia. Näin toivon myös tekoälyjärjestelmien olevan niin, että ne ovat innovaatioita, jotka vievät meitä eteenpäin, ja ne ovat ihmiskeskeisesti perusoikeusanalyysillä todennettuja silloin, kun niissä on henkilödataa, ja joka tapauksessa niin, että ne eivät yhteiskunnallisesti harmia aiheuta, vaan ovat niin kuin lääkkeet luotettavia silloin, kun ne markkinoilla ovat. Ja tuommoista hallintakehystä AI Act on rakentamassa. No, pieni sananen vähän globaalimmasta perspektiivistä, kun Yrjö mainitsi, mukanaan oli myös VTO-puolelle, sinne linkki on tuo VTOn alainen e-commerce-neuvottelu, jossa 86 maata tällä hetkellä on, ja parlamenttikomission neuvotteluja aina valvoo, ja tuo tehtävä on itselläni. Siellä siis koitetaan saada sääntöjä ihan globaali kauppasopimuksen alle, millä lailla teknologiaa ja tätä digitaalista yhteydenpitoa voisi hyödyntää, ja ehkä vaikeana palana on myös datan siirtosopimukset ja niiden reilu käsittely. Ja YK:n suhteen linkki tulee tuolta IGF:n ja näiden asioiden kautta, mutta myös Suomen aktiivinen osuus YK:n teknologiapuolella ansaitsee tulla mainituksi. Ja on minun mielestä täysin yhteensopivia Euroopan unionin ja YK:n yhteiset tavoitteet tulevaisuudesta, joita ihmiskeskeisyys ja tyttöjen ja naisten aseman rakentaminen ja kenenkään jälkeen jättämättömyys vievät eteenpäin. Eli YK:lla on tämä pääsihteerin esittämä tulevaisuusraportti, jota Suomikin varmaan täysimittaisesti haluaa tukea, ja EU on pitänyt yhteyksiä, että pystymmekö tuota agendaa yhteensä eteenpäin viemään, ja minun mielestä siinä on erittäin tärkeää, että YK EUta paljon laajempi elin haluaa myös edistää ihmisoikeuksien vahvistamista netissä ja ottaa sen huomioon myös kaikissa tulevaisuusteknologioissa jo etukäteen niin, että teknologiat suunnitellaan ihmiskeskeisiksi ja ihmisoikeuksia kunnioittavaksi. Tähän kaikkeen yhteen tärkeänä on myös se, että kaikilla on pääsy internettiin, ja on hienoa, että YK:n pääsihteeri mainitsee internetin ihmisoikeutena. Eli tavallaan se sananvapaus ja tiedon saamisen vapaus niin on nykypäivässä hankalaa, jos ei se ole mahdollista internetin kautta. Eli suuria tavoitteita, joissa myös Suomessa täytyy pitää huolta, on jokaisen pääsy internettiin eikä hyväksyä tällaista sivuun jäämistä, ja siinähän on osaamisella iso merkitys, ja se, että olemme maailman huipulla näissä monissa mittauksissa, antaa meille mahdollisuuden tästä myös puhua ja katsoa, miten se on tehty, mutta myös velvollisuuden katsoa, että se ulottuu aivan jokaiseen, ja sen takia koulujen rooli on ollut tässä Suomessakin upea ja hieno. Myös datan suojelu tulee olemaan kysymys Euroopan lisäksi myös muualla maailmassa, ja siitä se johtaa myös sitten tähän kysymykseen, pystymmekö olemaan globaali kylä myöhemmin vai tuleeko geopolitiikka hajaannuttamaan meitä enemmän. Kun puhumme tämmöisestä pääsystä ja globaalista pääsystä, niin kysymykset, jotka varmaan myös huulilla pyörii, niin tulevat tämmöisistä kansainvälisistä esimerkkeistä, miten väärin toimivat valtiot sulkevat internetin ja miten saamme ihmiset mukaan niistä maista, joissa internetin pääsyä rajoitetaan. Ja sen takia nämä asiat tuntuvat läheiseltä, koska me tiedämme, että monet ihmiset ovat jo oppineet ja olleet internetin parissa täysin, ja keinot sillä lailla internetin hallinnan puolelta tukea sitä yhtenäisyyttä, niin on vaikea valita, jos ajatellaan, että joudutaan valitsemaan, että
suljetaanko internet vai pidetäänkö sitä avoimena. Ja itselleni se internetin avoimena pitäminen on kyllä tärkeä perusarvo, mutta en pelkää säädellä ja siihen päälle tuoda sääntöjä, jolla pystytään sitten puuttumaan kovinkin keinoin vihapuheisiin ja valeuutisiin. Aivan viime päivien uutisena Iranin naisten oikeuksien kohdalla niin tuntuu kylmät väreet ympäri maailmaa ja toiveet, että onnistutaan satelliittien kautta sinne tuomaan internetyhteys, päästää heidät edes henkisesti olemaan sieltä vapaina ja globaaleina, osoittaa ehkä internetin tärkeyden kamalassa tilanteessa. Ja sitten toisaalta, niin jos ajattelemme lähempänä meitä, joita ei länsimaisessa ja oikeusvaltiossa internetin sulkeminen uhkaa, niin meidän haasteemme sitten ovat vaikkapa lasten suojelu internetissä. Mainitsin jo kohdennetun mainonnan työkalun, paljon Euroopan parlamentin kautta kuljettua säätelyä, mutta on myös paljon ihan siitä tavasta, millä lailla internetissä toimijat toimii, että kaikkeen ei lainsäädäntö yllä. Ja uskon, että yksi on tämmöinen riippuvuuksien rakentaminen ja ihmisen hyvinvoinnin kanssa pelaaminen ja erityisesti lasten kohdalla. Tämä on asia, jota emme ole erikseen kaivaneet ja säädelleet vielä EU-tasolla, mutta olen aloittanut yhteistyötä järjestöjen kanssa, jotka ovat onnistuneet eri maissa lastensuojelua, hallintaa, niin kuin datahallintaan tekemään myös muilla lailla. Ja esimerkkinä tällaisesta tulee lasten datan suojelu ja vaikkapa kuuluisaksi tulleet pillinpuhaltaja whistleblower Francis Hoigenin Instagramin kohdalta sanovat, että yhtiöt eivät välitä, vaikka tutkimukset näyttää nuorten pahoinvoinnista selkeää dataa. Eli tämä puoli on myös semmoinen tärkeä pitää esillä, koska se koskettaa kaikkea. Eli kun aloitin siitä, että tämä työ, mitä teette paljon, ei aina näy ja resonoi yhteiskunnassa laajemmin. Se resonoi silloin, kun tapahtuu se hikka, eli yhteyksiä katkeilee, tai silloin, kun huomaamme, että jotain voisi tehdä. Ja ne aiheet, joista keskustellaan, niin ovat suuria, ja siksi halusin mainita tämmöisen yhden esimerkin esimerkiksi lasten suojelusta, jolle pitää työkaluja antaa. Televisiomainonnassa osattiin työkaluja yhteiskunnan puolelta antaa, milloin saa näkyä väkivalta, viihde, jos sitä tällaisen sanayhdistelmää voi tehdä, mutta nyt on online ja säätely hankalampaa, mutta minun mielestä myös tarpeellista. Näinä muutamina ajatuksineen halusin olla kanssanne läsnä ja kuunnella mahdollisimman pitkään teidän keskustelua ennen kuin hyppään lentokoneeseen. Kiitos tästä hyvästä keynoteista. Siinä ja näissä aikaisemmissa puheenvuoroissa on itse asiassa ladattu pöydälle aika paljon tämän hetken internetin ongelmia ja myöskin tietysti ratkaisuehdotuksia. Ja me yritämme nyt 3 paneelissa sitten ikään kuin käydä niitä lävitse ja katsoa, mitä pitäisi tehdä. Ja ensimmäinen niistä puuttuu juuri tähän toisaalta meillä on alustatalous, joka on tämmöinen ikään kuin laajeneva mörkö, ja sitten meillä on valtioiden säätely, ja missä niiden välissä on sananvapaus. Ja tätä paneelia vetää Tapani Tarvainen Suomen Electronic Frontierista. Ole hyvä.